Kaikille se on. Tespedo täällä pelaillaan Lego Raceria. Dodi. Ei me mitään tämmösiä eksytä keräillä, me vaan trikkejä vedetään. Me trikkeillään, herra jumala. No niin, tästä näin. Onks tää jotenkin päivittynyt? Viimeksi kun mä pelasin näitä tällä tämmöstä ollut. No hui. Nice tunt, vedin katolta. Nice tunt, man. Jebaa. Aha. Joo. Nyt me vaan koitetaan etsiä lisää stunttipaikkaa, koska niitä on kiva tehdä. Stunt. Mitä vittua? Nice stunt, vittu 96 pointtia. Selvä. Se on hyvä niin. Että edes jostain feilanneista tempuista pointseja saa. No niin, tosta noin lähti. No, joo. Nice tuun, 77 pointseja. Mä oon hyvä pelaan tätä. Feilaan koko ajan, niistä siitä tulee pointseja. Jeba. Pää. Pom. No jos nyt menis vähän paremmin tää. Jumpi. Mitä? Joo! 399 points! Tota on kusetusta. Incredible luki siinä, eli ihan avesome. Siis mitä? Not bad. Tinki. Not bad. Mä en edes... Mitä? Mistä tos... Joo, mä koitetaan saada tonnirikki niinku. Ja sitten jos menee tonnirikki niin helposti, niin sitten tässä ajan aikana pitää saada vielä toinenkin tonni. Incredible! Nyt tulee taas joku himopisteet. No ihan tarpeeksi. 600 pistettä. Vähän reilu 600 pistettä siis. Kokeillaan uudestaan tommoista himosetitystä. Ride Rapidille terkkuja, tämä on helvetin hyvä peli. Kiitos vinkistä. Kun katsoin videoitasi, niin kannatti pelata. Jepa. Joo, siis mä pelaan tätä ekaa kertaa varmaan 2 vuoteen. En edes muista milloin viimeksi tätä on pelannut, mutta sen verran mä muistan, että tää on hyvä peli. Täytyis vielä äkkiä saada jostain 20 sekkaa aikaa vielä pitäis rikkoa toinen tonni. Nyt se 15. Joo, kyllä me se rikotaan tällä jumpilla. Viimeistään tällä jumpilla. Ei! Vielä ehtii! 15 pointsia jostain äkkiä. Ei, me ei saatu toista tonnia rikki. Se oli niin lähellä. Tästä taas lähti tämmönen himo. No 108 tuli heti siitä sitten. No. Mitäs me nyt ollaan? Ai niin, tää on tää himopaikka. Tänne kannattaa tulla, mutta täältä ei kannata pudota. Boom, motherfucker. Boom. Amazing. Boom. Nice tunt. Joo, kun saadaan 3 tonnia rikki, niin sit mä taidan lopettaa tämän videon tähän. En siis vie tähän, mutta sitten siihen.
pieni setitys. Meidän on ihan just tää toinen tonne rikki. Toivottavasti Rapitti kattoo tän. Toivottavasti. Buu! Pieni feili tuli. Nyt vielä saadaan tosta vauhdit. Ja tällä hypyllä me koitetaan tehdä semmonen samanlainen himokierro, mikä me vedettiin parilla ensimmäisellä. Että sit me koitetaan saada tällä hypyllä no ei näillä vauhdeilla kyllä. Tai sitten jup. Se oli siinä. Vielä joku amazing tosta noin. Tosta noin not bad. Moikkelis!